Joo. Tää on tota... Onko hienoa viettää iltaa tälleen mestarin seurassa. Kiitos. Iso kunnia. Kiitos paljon. Sanotko vielä sun nimes? Unohdin sen hänen nimen, muistan. Kyllä. Hauska tutustua ja tota, otetaan skoolaus tulevalle ja menneelle urheiluvuodelle. Kyllä. Mut ennen sitä mä otan tän puhelun, jos vaan sopii. Teillä on varmaan jotain juteltavaa sinne keskenään. J-Hop! No terve, mentori. Moi, moi! Mä soittelin, halusin vaan varmistaa, että sä oot tullut tänään tänne paikalle katsoa mun debyttiä. Tänään? Tänään. Sä oot Tampereella. Anteeksi, mä en oo saanut kyllä mitään tietoa tosta. Siis mä tänään on mun ensimmäinen virallinen ottelu Steelersiin vastaan täällä kotihallissa Tampereella. Nyt on ollut Jakke semmonen juttu, että mä oon ollut aika paljon katveessa, niin sanotusti mua ei oo saanut kiinni. On ollut lomamatkaa ja perhereissua ja kaikkea. Ja tällä hetkellä mä oon mun siskon veljen lapsen ristiäisessä Nummelassa. Mulla ei mitään mahdollisuuksia olla siellä paikan päällä. Tää tuli tosi yllättäen. Mikä teidän tiedotuksella on, niin kun hätänä, ettei ne ilmoita tällaisesta? Kyllä tää on ilmoitettu. Mä oletin, että sä oot paikalla ja antaisit viime hetken vinkit mulle ja olisit tukena täällä. Mä oon sulle vinkkini antanut ja sä oot mun urasta tietona ja kaikesta, niin mulla on nyt nämä ristiäiset ja jos sulle sopii, niin voidaan huomenna katsoa ne sun videot läpi. Joo, ilman muuta. Katsotaan totta kai. Joo. Mulla on ikävä sua, mä rakastan sua, tsemppiä peliin ja palataan huomenna. Palataan, kiitos. Yes, moikka! Terve! Terve! Hyvä nähdä. Tiedätkö, mitä toi tarkoittaa? Onko tää tuttu? Mä ajattelin, että mä koko päivän, tiedätkö näin täällä? Mä oon sun seurassa. Niin. Häh? Eikö tiedä, mikä toi on? Se on kiikarit. Eka peli on 0+0. Miten voi olla mahdollista? Mä en ihan siis... Mä yritin noudattaa niitä neuvoja. Joo. Mut sit mä unohdin se, että se pallo pitää mennä verkkoon. Kyllä. Ja sä laitat sitä verkkoon. Niin mä muistin kaikki muut. Mut sitten, että se pallo pitää mennä sinne. Jep. Mä oon tottunut lyömään sen verkon yli. Kyllä, näin se nykykin sanoo. Ei vaan siis meillähän on sählypiirissä aina ollut se läppä, että jos joku tekee peli 0+0, niin se on aina kiikarit. Niin okei. Okay. No mutta mulla on paljon uutta tässä opettavaa. Kyllä. Eli näin. Joo, eli se näin. On noin. Muistettavasti. Mene seuraaviin treeneihin näin, niin jengi diikkaa. Joo. Tai pelissäkin voi olla tälle. Hyvä, ole hyvä, istu alas. Mulla on toi sihteeri on leikannut kaikki klipit tosta. Itse asiassa saluutin, tässä on muuten sipsejä. Joo. On muuten kuivaa. En mä näitä kyllä syö, mutta eikö ne ole hyvin, kun sehän yksi sun opeista niin oli se, että kentällä, että jos tulee trash talkiin, niin ettei tarvi höpö kuunnella, niin ne voi laittaa peliä jaksi korviin. Kyllä, ja voit varmaan muutenkin, kun se mun seuras on. Niin joo. Vetää korvi. Sä näet itse asiassa muuten Frankensteinilta. Joo. Mutta eikö tää just niin kuin sä sanoit? About. Jarkko! Hyvä. Joo, tosiaan nyt tässä on klipit leikattu sun matsista. Mä en ole vielä nähnyt näitä. Joo, ei mitään paljon. Nyt on niinpä se on paljon opittavaa tietenkin. Tää oli siis kiikarit. Kyllä. Niin, mutta nyt mä yhtä peliä, kuulemma 17 minuuttia kokeneempi, niin seuraava kerta on taas helpompi ja mä oon vähän viisaampi ja vähän parempi. Mahtavaa. Käydään klipit läpi ja mietitään, jos mä vielä jotakin voin neuvoa sua. Varmasti voit. Tuo oli todella tahme ensimmäinen vaihto. Joo. Sen jälkeen niin tuntui paljon paremmalta fyysisesti ja oli niin kuin aika hitaat jalat ja sitten sen jälkeen lähti rullaan. Mutta se just siis tekemällä sitä oppii eikä
katsomalla, vaikka niinkin vähän totta kai oppii, mutta kyllä tätä täytyy päästä tekemään. Että... Kyllä. Kyllä, nyt oli hienoa karmeen. Ai vitsi, miten kahvi! Et sä voi karata tolleen yli, tosta mä oon soittanut kysyä tästä asiasta. No, mutta siinä on niin paljon asiaa, mitä sä oot kertoa. En mä kaikkea vaan voinut muistaa. En tiedä, menikö puikoista, mutta... Kiitos, aika kahville vietti. Joo, joo. Hyvä, jos ensimmäinen tilanne on toi. Että joo, ihan mä tähän lähtee hyvin. Joo, joo. Ai et. Joo, mutta siis se tekemällä just, että virheistä oppii. Ensi kerralla ei tee samaa virhettä ja sitten hyvistä kokemuksista niin oppii, että tota yritetään jatkossakin. Kyllä. Sitten kun kommunikoi muiden kanssa ja valmentajien kanssa pelaajien, niin kyllä tuossa tuntuu, että on 17 minuutinkin aikana plus se, että tietysti mä katsoin loput penkillä, niin kyllä tuntuu, että se seuraava kerta olisi paljon helpompi ja kolmas kerta taas helpompi. Ja tietenkin. Teikä toistoa. Näinhän se menee. Sama se on rakastelussakin, että ei se ensimmäinen kerta varmaan kellään hyvin helppo ollut. Ai, se pätee aika moneen juttuun. Mitäs täällä tapahtuu? Tuo hyvä vastaanotto. Älä nyt sinne. Hyvin sinne taskuun! Just! No mikä veto toi oli? Se tää tuli tää. Se ei. No. Veto ei ollut komea. Ei ollut. Hyvin hait paikan kyllä. Aattele, kun olis tokas vaihdos pavahtanut saman tien maali. Siinä paita pois ja jalat kohti katto. Et voi kaatua tuollaisen hattivatin taklauksesta! No siinä toivotettiin tervetulleeksi. Ai ihan kirjaimellisesti? Joo. No. Fyysisesti. Niin, täällä oli pikku pusu. Joo. Taisi sanoa, että tervetuloa. Se oli ihan hauska. Oliko näin? Ihan hauska. Okei. Tuommoinenhan sytyttää meikäläistä. No, just sä tykkäät, että vähän kuittala. Joo, tein aika kyllä tässä. Urheilta aika paljon ja aina, jos joku vähän yrittää provosoida, niin kyllä se saa yleensä suoriutumaan paremmin. Yes. Kuitenkin perusrauhallinen tyyppi, niin siitä saa vähän lisää intoa, että peli vaan paranee. Joo, loistavaa. Okei, hyvä tietää vastustajien sitten, ettei kannata psyykkää sua, sä oot vähän ihan liekeseen. Hyvää karvausta, Riisto! Ei! Toinen Riisto, tuleeko? Tulee. Hyvää duunia, Vänttisäkä. Teillä on ikää kuitenkin yhdessä, se varmaan 95. No niin. Taas on hyvää karvia. Oho! Just tolleen! Tohta mä oon sulle puhunut! Yes! Ai, mikä töötti. Kyllä se oli hieno. Kuittasitko sillä mitään sitten? Varovasti. En mä jaksa. Joo. Antoiko se rikkeen tossa kuitenkin? Ei. Anto. Joo, tuli siitä vapaa. Joo. Eikö sä pelaat yli kovaa, katossa? Se on jännitti niin paljon tossa tilanteessa. Ei vaan hyvin pysähtyä. Mä sanon, sit kun herää, niin sitten herää fyysisesti. Kyllä. Kyllä, pää ylös. Tää oli kaunis. Miksi Sikkinen lähti riplaamaan tossa? Hyvä suoritus. Taas loistava liike. Ja Sikkinen otti pallon sulta pois. Nyt sitten juniori siellä kotikatsomassa, jos katot tätä, niin älä vie Niemiseltä palloa pois tollasessa tilanteessa. Se oli hänen pallo. Sä kai sä sanoit vaihdossa sille. Älä ikinä enää tee tuota. Aika vähän mä peliä ohjasin kyllä. Se olisi toka erä. Niemisen mentorina toiminut Raine Aare on tällä hetkellä Raavilohi suussaan urheilukaalassa, eikä ole täällä katsomassa, miten suojatti pärjää, mutta... Tästä ei sanoa, helostaa sanoa, että sä oot urheilukaalassa tuon. Mä en kuullut mitään, mitä Reponen sanoi tosiaan. En tiedä, mistä hän puhuu. Sä olit sit risteys, niin kuin sanoit. Olin, totta kai. Miksi mä valehtelin sulle? Mikä nimeksi tulee? Nimetön. Vilho Aslak Nöhranen. Se on kiva nimi. On, ja sitten No, mun mielestä vähän erikoinen, mutta risteys oli sun pelin päällä ja... Oliko monta kummia siellä? Kaksi kummia. Mitäs tenttaat siinä? Katsotaan tätä peliä. Okei. Okay. Mitäs tässä vaihdossa tapahtuu? Oli hyvä vaihto. Tästä tuli itse asiassa, kun luotiin todella vaarallinen paikka. Olisi pitänyt pistää ehdottomasti sisään. Tästä tulee jo mahdollinen paikka ja nyt tulee tuohon eteen pomppu. Ai et osu! Ja ihan tommonen Mario. Joo. Ai vitsi. Ja tuossa ekassa olisi itse asiassa voinut syöttää sulle jo. Mutta kukas tämä pakki oli, Salminen, syötti tuonne Väntiselle. Hyvähän syöttö se lopulta oli. Kyllä. Oi vitsi, siinä olisi ollut paikka huudattaa kotiarana yleisö. Oho, siinä on vähän härski kaveripassi. Joo, passi jalkoihin. Oi, siinä vietin kahville. Ja pakin jalka. Kyllä sulla paikkoja on tässä. Tässä me menee viisikkona ihan hyvin. Aukee paikka tuolta laidasta. Olisiko mun pitänyt enemmän hakea paikkaa tuohon, tulla niinku hakea alhaalta ja sit kiertää tuolta oikealta.
Nukut. Hei. En. Tai saattaa olla torkahin. Mulla oli noin noin ristiäiset. Mä oon jotenkin aivan loppu. Näit sä yhtään tätä hyökkäystä? En. Nyt on pakko sanoa, okay. En. Mä olin aivan pois. Okei, mä olisin oppia vaan tuosta, mitä mieltä sä oot, niin kuin, mitä mä tein. Joo, kysy joltain muulta. Okei. Toi seuraava vaihto. Mitäs täällä tapahtuu? Muistatko sä itse mitään? Ui, vitsi, kun se tulee omaan päähän. Siitä. Kaunis. 3-1. Ei! Ja miksei syöttänyt ekana sulle, Sikkinen? Siinä mä sit ajauduin tonne väärällä puolella maaliin. Joo. Kyllä nois pelaaja miettii nois hetkissä, että anna. Pyydätkö sä ikinä? Huusit sä missään vaiheessa nois tilanteissa? Ei. Liian nöyrä. No vielä. Joo. Kyllä olisi ehkä pitää uskaltaa vaatia. Toi on nimittäin selkeästi semmoinen paikka, missä... Tällä kokemuksella, niin kyllä en mä lähde ohjaa. Joo. No ehkä loppukaudesta sitten ihan päällikköön. Oi! Ei noin! Juntti! Tässä jos katsotaan hidastettuna tuo tilaus kolmannen erän. Eka vaihto, niin sulla on pää maassa, kun sä vedät tavallaan, että vois kuvitella, että tää on vähän tää katse maassa. Vois kuvitella tavallaan, että tässä näkyy se pelaamattomuus. Joo, siis mä tunsin, siis mä oon koko syksyn, ihan muuta pystynyt tekemään kuin vetelee. Mutta pääasiassa, että mä oon itse ollut paikaltaan. Siis mulla oli joku välillä ollut syöttelee, että tulee liikkuvaa palloa. Mutta mä en oo pystynyt tekemään jalkojen takia niin, että mä itse oon liikkeessä. Mä huomasin ne nyt, kun tulee. Ja sitten mulla on niin vähän kokemusta, että en mä ole tottunut, että niitä paikkoja tulee niin kuin niitä tulee nopeasti ja niitä tulee hyvin, jos vaan itse vähän niin kuin hakee oikeat paikkaa. Oletko sä itse kriittinen tuollaisten tilanteiden jälkeen, kun sulla olisi ollut mahdollisuus tehdä maalia ja sä huomaat, että sulla oli päämaassa? Olen todella itse kriittinen. En mä siinä niin kuin, kyllä mä vaadin, että mä onnistuin ja teen asioita hyvin. Mutta se auttaa kehittymäänkin. Mutta en mä nyt voi liian ankaralla itselleni, että jos mulla olisi ollut tämmöinen valmistautuminen vaikka tenniksessä, niin peli olisi mennyt todennäköisesti hyvin huonosti. Ja tietysti mulla on täysin eri tausta tässä lajissa. Että siihen nähden niin, voi olla ihan tyytyväinen. Joo. Onko nyt muuten sitten pakko kysyä, kun tämä on ollut paljon niin kuin ihmisten huulilla, että onko tämä mediatemppu nyt tavallaan jo tehty ja rahat kääritty tavallaan taskuun? On joo. Että alun perin mun piti pelata siis yksi vaihto. Joo. Yksi nyt tuli niinku täydet minuutit, että siitä ei sovittu etukäteen. Että on tosiaan yksi vaihto ja hirveä hehkutus etukäteen. Ja oikeastaan mä lähdin koko tähän juttuun niinku urheilu yleensäkin vaan, niinku, että pääsee julkisuuteen. Ja mäkin kaipaan sitä lisää vaan koko ajan, että se on semmoinen niinku julkisuuden nälkä. Ja tuliko tuolla sitten tavallaan joku joukkojohtajan taskulle lyömään lisää seteliä, että antakaa se pelaa koko peli, tästä tulee hyvä, antakaa pelaa? Joo, kyllä tuon pelin aikanakin tuli, että saatiin kuitenkin niin, 87 niin katsoja lisää täällä kaikella PR-jutulla ja siitä kuitenkin jää muutama miljoona klassikille ja muutama mulle. Niin, ja muutama mulle. Ja muutama sulle, joo. Miten tottaisit, mikä tämä kantapää juttu? Miten tämä liittyy sitten, jos tämä markkinoitetempö on yksi vaihto? Niin... No joo, mutta sitten saatiin just se, että mä pelaan yhden vaihdon ja sitten kaikki muuttajat mä oon mukaan loukkaantunut. Kyllähän mä pystyn juoksemaan ihan täysin. Eli sulla ei missään vaiheessa ole ollutkaan tämmöisessä mitään vikaa? Ei tietenkään. Samalla ei ihan terveenä. No niin, eli klassinen, että olette pitkittäneet vaan tavallaan tätä markkinointitemppua, mikä alkoi keväällä jo. Joo, siinä aluksi hehkutettiin sitä ensimmäistä ottelua, avausottelua. Se hirveä rummutus niin, siihen. Ennakkoliput saatiin myytyä siinä. Joo, ja sitten ihan loppumetreillä niin otettiin mässä hiasta, heitettiin kolikkoa ja ajateltiin, että menkö se yksi vaihto ensi vuoden puolelle. Vähän leikitään niin kaikkea kustannuksella. Joo. Yhdettiin siihenkin vähän lipun myyntiin siihen eka otteluun, mutta ei se onnistunut. Mutta onneksi tästä nyt tuli muutama miljoona kaikille. Ja eikö teillä ollut saunaelässä sellainen, että kaikki kirjoitti yhden vamman lapulle, joo, ja sitten ne laitettiin hattuun ja sieltä nostettiin, että mikä sun vamma, joo, on, ja sitten tuli kantapää. Joo. Ja ne magneettikuvat nekin oikeasti, niin ne on ihan tuossa printattu tietokoneet. Ai vitsi, toi on nerokasta. Joo. Ja nyt kun debyytti on pelattu, niin miten jengikaverit otti sut oikeasti vastaan, kun sä pääsit niinku kentälle? Todella hyvin, samalla kuin alusta asti. Et sinne iso kiitos ja peukku, että on ollut niinku todella makea, että olla oikeasti osa familyä ja noin niin nuoret kuin vanhemmatkin pelaajat, niin heti alusta asti ne otti tosi hyvin mut vastaan. Joo. Se oli mullekin kysymysmerkki kuitenkin lähtökohtaisesti vähän.
vähän tota erikoinen, ja miten mä tähän tuun, niin, tota, niin ihan mahtava. Ihan mahtava juttu. Ollut todella hauskaa. Mun luonteelle tämä sopii paremmin kuin tennis. Mä aina sanon, että mä oon joukkueurheilija. Tämä on ollut ihan mahtava porukka. Ja tota, se on vaan se on niinku sääli juttu, ettei päässyt sen jokapäiväiseen tekemiseen mukaan, koska olisi todella hauska olla ton porukan kanssa niin joka päivä, joka viikko. Niin tehdä hommia yhdessä. Se on se ainoa asia, mitä mä halusin, kun tähän lähdin. Että täysillä menen tekemään noiden jätkien kanssa. Niin hommia yhteisen tavoitteen eteen. Onko sä ensi vuoden diili jo tehnyt ja mihin joukkueet? En mä tehnyt mitään diiliä ensi vuonna. Mission accomplished! Miten se sanotaan? Saa siinä! Loistava debyytti! Yes! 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 Mä haluan oppia lisää sulta. Sä saat oppia lisää! Mä etän rehnaa! Yes! Yes! Mihin sä meet? Onks tää mailaa tää pallo? Oh! Mä en voi kun nauraa. Mikäs sit lapsen nimeksi tuli? Lapsen nimeksi tuli Vilho Aslak Nöktanen. Että tota... Kaudis hyvin. Tässä olisi sanotaanko aika monen paketti sulla nyt enää edes. Että johtajan luonne ja palataan. Karistus, se on legendajohtajuus siinä. Teillä pystytään. Älä sano mitään. Okei, kerran vielä. Älä vaan tee tätä näin. Sitten repeä.